Huomenna sunnuntaina 20. päivä joulukuuta kello 15 täällä Herlevissä on jouluvaellus, matka ensimmäiseen jouluun. Ja nyt kun on vähän päässyt näkemään mitä täällä on, niin sanoisin, että kannattaa tulla kyllä katsoa mitä täällä tapahtuu. Eli nähdäänpä huomenna kello 15 ja oot paikalla viimeistään kello 16, niin pääset mukaan tänne. Heippa! Kaks vain valveillon puolisoa. Lapsen herttaisen